Katashira vahvasti haastaa boksiin Katashira. Vielä pitää pallon. Siitä tulee näppärästi! Pallomaaliin! Maalin tekijänä Paul Ege. Uudestaan rakenneltua Endazi Ramie ja alaspäin Ajun Vokolle, joka keskittää ja siinä on Egehin paikka ja siinä on Atlantiksen kavennus puolustuksessa. Voidaan sanoa, että aika rohkeasti ottavat kyllä pelaaja myöskin ylös, kun sitten Egehille paikka ja tästäkö tulee? Kyllä tulee! Pallon maa. No siinä vielä voidaan jättää ohut takaovi auki Atlantikselle, jos tästä tulee maali ja kyllä tulee! Näin nousee vielä Atlantis maalin päähän. Ja vieläkö saadaan tästä sitten hurja loppu? Onpahan nimittäin kova mutta ehkä pikkaisen tässä nyt haetaan enteitä. No nyt olisi sitten mahdollista. Katsotaan mihin tämä hyökkäys. Selostajalla on yleensä vahva tapa jinksata näitä hommia ja kun se suun avaa kerran, niin sieltähän se tulee. Ja hyvin vääntää kyllä Jassin tässä ja pelaa itsensä sinne boksiin ja vieläkö pääsee siitä tontille ja sitten tuleeko rankkari siitä. Katsotaan mikä on homman niin toivoa. Ja kyllä pääsee, pallo on maalissa. Miten tulevat Katashira. Toimitusta maalin edustalle ja tästä rappaa sitten seuraavan maalin sisään. Ja sen tekee, katsotaan